Toimitus Suomesta Venäjälle ei enää päänsärkyä. Monet pelkäävät menettävänsä paketin, juuttuvansa tulliin, odottavansa lähetystä Suomesta 3 kuukautta tai kohtaavansa takavarikon, eikä syyttä, kaos hallitsee. Tilanne muuttuu, kun mukaan astuu kuriiripalvelu, jolla on vaihtoehtoinen logistiikka ja järjestetyt pikatoimitusreitit Suomesta. Hei, olen Aleksei Antonov, kansainvälisen logistiikkayhtiön Time Saving Machine perustaja. Katsotaan, miten tarkalleen toimii toimitus Suomesta Venäjälle vuonna 2025. Vuoden 2022 jälkeen toimituksen tilaaminen Suomesta Venäjälle muuttui käytännössä mahdottomaksi. Kansainväliset kuriirijätit DHL, FedEx, UPS ja TNT lopettivat toimintansa Venäjän suunnassa. Pakotteet iskivät miljooniin ihmisiin molemmissa maissa. Maastamuuttajiin, sukulaisiin, jotka halusivat lähettää paketin Venäjälle Suomesta, yrittäjiin, joille tarvittiin varaosia ja laitteita, sekä tavallisiin ostajiin, jotka etsivät tuotteita Suomen kaupoista. Tilannetta pahensivat pankkirajoitukset, venäläisiä kortteja ei hyväksytä ulkomaisissa verkkokaupoissa, eikä siirtoja voi tehdä SWIFT-järjestelmästä irtikytkemisen takia. Ihmiset alkoivat turvautua yksityisiin kuljettajiin, joista monet eivät anna takuita, eivät täytä asiakirjoja, rikkovat määräaikoja tai katoavat kokonaan lastin kanssa. Paketit katoavat, jäävät tulliin tai eivät joskus edes lähde lähetysmaasta. Kaikki tämä loi toivottomuuden tunteen, kun yksinkertainen lahjan tai tarvittavan esineen lähettäminen muuttuu arpajaisiksi. Lyhyesti Time Saving Machine, kuriiripalvelun logistiikkaosasto, teki mahdottomasta mahdollista. Kuvittele, että sinun täytyy lähettää paketti Suomesta Venäjälle. Ei kuukauden päästä, ei ehkä joskus perille, vaan nopeasti ja luotettavasti. Kuriirit noutavat paketit niin Helsingistä kuin pienestä maakuntakaupungista, ja jo 2-5 päivän kuluttua se on vastaanottajan ovella missä tahansa Venäjän asutuskeskuksessa. Se todella toimii. Kuriiri tulee lähettäjän luo, noutaa lähetyksen ja toimittaa sen Venäjälle. Käytämme testattuja reittejä ystävällisten maiden kautta ja omia agenttejamme järjestääksemme pikatoimituksen Suomesta Venäjälle. Tulliasiakirjat täytämme asiakkaan puolesta, autamme ostamaan tuotteen Suomesta toimituksella Venäjälle, jos et voi maksaa toisessa valuutassa. Jos lähetys on erityisen arvokas, elektroniikkaa, asiakirjoja, lääkkeitä, lähetämme sen henkilökohtaisen kuriirin kautta, joka toimittaa sen itse koko reitin ja luovuttaa vastaanottajalle Venäjällä. Kaikki on läpinäkyvää, rauhallista ja inhimillistä, solmimme palvelusopimuksen sekä oikeushenkilöiden että yksityishenkilöiden kanssa ja liitämme henkilökohtaisen asiakaspäällikön. Suosituimmat kysymykset toimituksesta Venäjälle Suomesta. Onko tavaroiden toimitus Suomesta Venäjälle mahdollinen? Kyllä, tavaroiden toimitus Suomesta Venäjälle on todellista. Me lunastamme kaikki tilaukset paikallisessa valuutassa ja venäläinen käyttäjä maksaa meille ruplissa. Toimitamme premium-brändejä, varaosia, elektroniikkaa, laitteita, vaatteita, laukkuja ja jopa koruja merkeiltä kuten Tiffany, Cartier, Bulgari. Kuriiri noutaa ostoksen myyjältä Suomessa ja sen jälkeen tilaus toimitetaan Suomesta vaihtoehtoista reittiä pitkin omien agenttiemme ja ystävällisten maiden kautta. Haluatko ostaa tuotteen Suomesta toimituksella Venäjälle? Ota yhteyttä verkkosivulla timesavingmachine.com olevien yhteystietojen kautta. Miten lähettää paketti Suomesta Venäjälle? Kirjoita verkkosivun timesavingmachine.com online-chattiin, WhatsAppiin tai Telegramiin toimituspyyntö Suomesta Venäjälle. Ilmoita paino, leveys, korkeus ja pituus, lähettäjän tarkka osoite Suomessa kaupungin ja postinumeron kanssa. Lähettäjän ja vastaanottajan nimet, sukunimet ja puhelinnumerot Venäjällä. Kuvaile tarkasti paketin sisältö tai lähetä kuva sähköpostilla tai viestissä, jotta logistiikkaosastolla on helpompi täyttää laskut. Saatuamme tiedot henkilökohtainen asiakaspäällikkö tarjoaa toimitusvaihtoehdot ja paketin hinnan Suomesta Venäjälle. Käyttäjä valitsee sopivimman vaihtoehdon, jonka jälkeen TSM ja asiakas allekirjoittavat palvelusopimuksen. Maksun jälkeen nimeämme kuriirin Suomessa osoitteeseen, joka noutaa lähetyksen. Jotta pakettia Suomesta Venäjälle voisi seurata, sille annetaan seurantakoodi, jolla online-tilassa näkyvät kaikki kuljetusvaiheet. Kuinka kauan kestää paketti Suomesta? Toimitusaika Venäjälle Suomesta riippuu reitin monimutkaisuudesta.
Yleensä toimitus suurten kaupunkien, Helsingin ja Moskovan, välillä tapahtuu nopeammin kuin maakunnista. Mitä lähempänä lentokentät, sitä nopeammin toimitus. TSM:n pikatoimitus Venäjälle Suomesta kestää 1–5 työpäivään. Jos valitset edullisemman vaihtoehdon, toimitus Suomesta kestää 8–15 työpäivään. Millä tahansa tariffilla kuriiri toimittaa paketin henkilökohtaisesti vastaanottajalle kädestä käteen Venäjällä missä tahansa asutuskeskuksessa. Mikä on paketin hinta Suomesta Venäjälle? Hinta riippuu koosta ja painosta, mitä raskaampi tai suurempi lähetys, sitä korkeampi kansainvälisen toimituksen hinta, etäisyydestä, lähettäjän ja vastaanottajan välillä, mitä kauempana asutuskeskus on lentokentistä, sitä kalliimpi logistiikka, sisällöstä ja tariffista, esimerkiksi koruja ei voi tai on vaarallista lähettää, joten luotettavaa toimitusta varten tarvitaan henkilökohtaisen kuriirin palvelu. Maalausten ja veistosten kuljettamiseen tarvitaan asiakirjoja ja lupia, mikä tarkoittaa lisäkustannuksia. Laskeaksesi hinnan, ota yhteyttä verkkosivulla timesavingmachine.com olevien yhteystietojen kautta. Onko mahdollista kuljettaa rahtia Suomesta Venäjälle? Kyllä, rahtien kuljetus Suomesta Venäjälle on mahdollista ja se todella toimii logistiikkayhtiön Time Saving Machine kanssa. Järjestämme kuljetuksen täydellä palvelulla, noudamme lähettäjältä hakemuksessa ilmoitetusta osoitteesta, pakkaamme kansainvälisten standardien mukaisesti vanerilaatikoihin, tarvittaessa vahvistamme puisella kehikolla. Pakkaukseen laitamme merkinnät. Logistiikkaosasto kokoaa liite- ja lupadokumentit tullin nopeaan läpimenoon. Henkilökohtainen asiakaspäällikkö seuraa rahtien toimituksen vaiheita. Me toimitamme kaikenlaiset rahtilähetykset Suomesta, järjestämme sekä yksityisiä muuttoja että laitteiden, näytteiden ja tavaroiden toimituksia yrityksille. Rahtikuljetukset Suomesta Venäjälle tehdään vaihtoehtoisilla reiteillä ajan testattujen agenttiemme kautta. Rahtipalvelut Suomesta Venäjälle tarjotaan sopimuksen allekirjoittamisen jälkeen. Kuriiri noutaa rahdin lähettäjältä Suomessa ja sen jälkeen toimitus tehdään ovelta ovelle reitillä Suomi-Venäjä missä tahansa asutuskeskuksessa. Haluatko tilata rahtikuljetuksen Suomesta Venäjälle? Ota yhteyttä verkkosivulla timesavingmachine.com olevien yhteystietojen kautta järjestämme kuljetuksen avaimet käteen. Miten tilata lääkkeiden toimitus Suomesta? Ostaaksesi lääkkeitä Suomesta toimituksella Venäjälle, ota meihin yhteyttä verkkosivun timesavingmachine.com kautta. Me autamme ostamaan lääkkeet apteekista, täytämme tulliasiakirjat ja toimitamme 2–5 päivään Venäjälle lämpötilaolosuhteita noudattaen. Lääkkeiden toimitukseen Suomesta tarvitaan lääkärin resepti, joka vahvistaa valmisteen tarpeen, sekä vastaanottajan passin kopio. Lääkkeen ei tule olla kielletty tuonnissa Venäjälle. Kiinnitä huomiota alkuperäiseen pakkaukseen ja voimassaoloaikaan. Emme hyväksy avattua pakkausta kansainväliseen toimitukseen. Kurjeri varmistaa oikean merkinnän, tullin läpimenon ja toimituksen ovelle, nopeasti ja laillisesti. Jos sinulle ovat tärkeitä testatut ratkaisut toimitukseen Suomesta Venäjälle, nopeat reitit ja rehelliset vastaukset logistiikasta, niin tilaa kanava. Täällä jaamme kaiken, mikä todella toimii kansainvälisessä toimituksessa Suomen ja Venäjän välillä.